No Jyrki tässä, moi taas Valon kanavalta. Miten on yöt mennyt? Mulla on ollut tosi vilkkaita öitä. Herään vähän väliä, nukun huonosti. On aikamoisia energioita kulkee. Ilmeisesti jotain päivityksiä tehdään. Tuohon liittyen tuli semmoinen asia mieleen, että nyt kun me ollaan siirtymässä seuraavalle tasolle, meidän DNAta aktivoidaan, varmaan se kolmaskin rihma ja enemmänkin. Niin mun käsitys on, että me tullaan muistamaan, keitä me ollaan, me muistetaan edellisiä elämiä ja me muistetaan, miksi me ollaan täällä. Ja tää tuli nyt mieleen sen takia, että viime videolla mä kerroin tästä istunnosta, joka mulla oli Reima ja Pirkko Stoltin kanssa. Ja siellä tuli ilmi tämmönen, mitä en siinä sitten videolla kertonut, että nämä lapset, joita nyt syntyy, niin hyvin suuri osa heistä on heti täysin auki. He eivät ole tyhjiä kankaita, he muistavat, keitä he ovat, mistä he ovat tulleet ja mitä heidän on tarkoitus täällä saada aikaiseksi. Heillä on pienestä pitäen tosi syvällisiä juttuja, mutta heitä ei tahdota oikein ymmärtää, että heillä on vaikeuksia saada se viestinsä läpi. Ja monella tapaa he ovat jo tänne tullessaan paljon henkisesti pidemmällä kuin me, sanotaanko mun ikäluokka. Vaikka olisi hyvin pitkälle jo edennyt, niin silti nämä lapset on jo monella tapaa pidemmällä. Mutta hyvin mielenkiintoista. Tosi ei kaikki lapset, mutta hyvin monet. He tulevat muuttamaan tämän maailman sitten lopullisesti, mutta me raivataan heille tietä. Me ollaan niitä pioneereja, miinantallaajia, jotka raivaavat tietä seuraaville. Jokaisella seuraavalla aallolla on aina helpompaa kuin edellisellä. Nyt ei ole enää kirjaimellisia noita rovioita. Nyt on vain henkisiä noita rovioita vielä. Ja se, mikä unohtui kans sanoa, mitä tuli siinä videolla, se, että ihmiskunta on polkenut pitkään paikallaan. Siis tuli tässä istunnossa. Että nyt tulee tämmöinen hyvin nopean liikkeen, nopean nousun aika. Se on aivan nurkan takana. Venäjä ei tule hyökkäämään Suomeen. Mä ihmettelin, että miksei mun ole ikinä resonoinut nämä monet näkijät sanoa, että Venäjä hyökkää Suomeen 2024 elokuussa tai jotakin muuta. Ja mulle ei koskaan resonoinut tämä, niin sanottiin, että ei se voi resonoida, koska Venäjä ei tule hyökkäämään Suomeen. Me tullaan siirtymään tämmöiseen arvometalliin sidottuihin valuutoihin. Pankkijärjestelmä tulee muuttumaan, mutta se ei ehkä mene ihan niin sujuvasti kuin on ajateltu. Ja sen takia voi olla, että kaupoissa tulee olemaan vähän puutteita. Eli kannattaa hiukan varautua siinä mielessä, että ostaa vähän kuivamuonaa, että jos tulee joku pidempi tauko, ettei se kaupoista saa juuri mitään tuoretta, niin on sitten edes säilykkeitä, riisiä, jauhoja, nuudeleita, kaikkea semmoista pilaantumatonta. Mutta ne ei varmaan kestä kauaa, mutta oli, että tämä loppuvuosi voi olla vähän tämmöistä ikävämpää aikaa ja sitten joulusta eteenpäin tämä niin kuin valo vahvistuu ja hienot asiat, uudet asiat vahvistuu vyöryllä eteenpäin. Mutta tämä loppuvuosi voi olla vähän rämpimistä.
tämä Nord Stream kaasuputken räjäytys, tämä on mun mielipide, tämä on ihan selvästi kabaalin tekosia. Tuolla netissä on moni jakanut videota, jossa USA presidentti Joe Biden viime helmikuussa lehdistötiedotteessa sanoi, että jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, eli mikäli sinne armeija marssii rajan yli tai panssarit ajaa rajan yli, niin ei tule olemaan mitään Nord Stream 2. Ja toimittaja sitten kysyi, että miten se voidaan sitten hoitaa, niin Joe Biden vastasi, että älä huolehdi, meillä on keinot siihen. Ja hänhän on kabaalin sätkydukke, kabaalin asettama presidentti. Tämä on mun näkemys asiasta. Tämä ei tullut mistään kanavoinnista eikä mistään muualtakaan. Tämä on ihan mun oma näkemys. Mutta nyt ei ainakaan Saksaan tule sitten kaasuputkea pitkin kaasua Venäjältä. Ei ole varmaan ihan helppo homma korjata kaasuputkia. Ja jos ne korjataan, niin joku pamauttaa ne taas. Ja sattumalta Suomen rajavartioston lentokoneessa oli just maanantaina ja tiistaina toimintahäiriö. Ei voitu suorittaa partiolentoja. Kuinka sattukaan? Sattumiahan ei ole. Mennäänpä sitten seuraavaan aiheeseen. Mikähän se nyt olisi? Mä kerroin tästä ystävästäni, joka pystyy kuvan perusteella käskemään siinä kuvassa olevan henkilön sielua näyttäytymään, että kuka todella on. Ja mä sitten pyysin häntä, että katsopas semmoista henkilöä kuin Linda Goodmackillis, joka on tuolla netissä. Taas näitä, että ensin tulee tietoa, joka on, että jes, tämä on todella hienoa tietoa, tämä on ihan uutta tietoa, tai resonoi, tämmöistä ei ole tullut mistään aikaisemmin, tämä täytyy olla niin kuin real deal, aito juttu. Ja sitten hetken päästä alkaa tulla vähän semmoista niin kuin säröä siihen, että hei, mitä tämä nyt oikein horisee. Tämän Lindan kohdalla hänhän sanoo olevansa tämmöinen intergalaktisen federaation joku fiskaali. Ja hän on tullut, ja tämä Linda taas, se alkuperäinen sielu tässä Lindan kehossa, oli tekemässä ilmeisesti itsaria, ja sovittiin tämmöinen vaihto, että tämä uusi sielu ottaa tämän kehon, ja vanha pääsee jatkamaan sitten seikkailuja rajan toisella puolella. Ja nämä Lindan jutut rupesi särähtää mulla siinä vaiheessa, kun hän rupesi puhumaan, että ei tarvita mitään suojauksia. Että kaikki suojaukset perustuu pelkoon. Että ei ole tarvita suojautua miltään. Mulla särähti siinä vaiheessa, koska mä oon kyllä joutunut vaikka minkä näköisten energeettisten hyökkäysten kohteeksi. Tarvitaan suojauksia. Sitten hän myöskin sanoi, että kaikki nämä tämmöiset negatiiviset avaruussorut on ihmismielen keksintöä. Taas rupesi mulla tuuttaa varattua siinä vaiheessa. Mä en ole Lindaa seurannut vähän aikaa, mutta pyysin sitten Keijua katsomaan. No niin, tässähän tämä nimi tuli. Ja hän sanoi, että joo, siinähän on kaksi henkilöä. Siinä on mies ja nainen. Siinä on kaksi sielua yhtä aikaa. Vanha ei ole lähtenyt mihinkään. Ja jos katsoitte tätä mun ja
Pirkon, kun mä olin Pirkon haastateltavana Art Pico-kanavalla, sen videon ehti nähdä noin 11 000 henkilöä, ja mä siinä videolla vitsailinkin, että katsotaanpa, kun puhutaan asiat, katsotaan kauan tämä video saa täällä olla, niin se sai olla maanantai-illasta sunnuntai-aamuun. Sitten se lähti ja Pirkko sai viikon julkaisukiellon siitä sitten ja varoituksen. Syynä oli väärä lääketieteellinen tieto. Siinähän ei puhuttu mitään lääketieteestä tai lääketieteeseen viittaavaa. Mutta ne on aina nämä syyt. Väärä lääketieteellinen tieto tai vihapuhe. Tai onkohan vielä joku. No joo, nämä on ne kaksi. Eli mikään algoritmi ei sitä videota triggeröinyt, vaan joku ihan oikeasti seuraa niitä, katsoo niitä videoita ja joku viranomainen ja lähettää sitten YouTubelle, että tämä muuten sitten otetaan pois. No joo, siinä videolla mä puhuin tästä, että miten ihminen voidaan ottaa haltuun. Ja silloin se olemas, siis se vanha sielu, jää siihen kehoon. Vähän niin kuin vangiksi. Ja se toinen sielu heiluttaa sen jälkeen tahtipuikkoa. Eikä se vanha sielu voi sille mitään. Tämä on tämä klassinen haltuunotto. Ja nyt kun Keijo sitten katsoi tätä Linda Goodman-Gillisin videota, niin hän sanoi, että hän ei tiedä oikein, että kumpaa hän seuraisi, kun siinä on kaksi henkilöä siinä samassa kehossa. Mikä viittaisi tämmöiseen klassiseen haltuunottoon. Ja sitten puhuttiin muutenkin tästä aiheesta, että on tämä klassinen kaava, että ensin tuodaan semmoista tietoa, mikä on todella koukuttavaa. Se on kuin huumetta, sitä haluaa lisää ja heti. Ja sitten jossain vaiheessa alkaa tulla sieltä se, ensin annetaan syötti, ja sitten sieltä tulee se koukku. Ja siltä tämä vaikuttaa. Ja sitten hän otti myöskin puheeksi tämän Cosmic Agency-kanavan. Se oli sama juttu. Ensin tuodaan mahtavaa uutta tietoa, joka resonoi. Ja sitten jossain vaiheessa alkaa särähtää. Ja jotkut jää siihen seurakuntaan ja jotkut lähtee. Minä lähdin. Mulla se särähdys tuli siinä vaiheessa, kun alettiin puhumaan, että ihmisistä vaan joka viidennellä on sielu. Ja loput on tämmöisiä matrix-ihmisiä, jotka lakkaa olemasta, kun me noustaan seuraavalle tasolle. Mulla on tuuttaisi heti varattua. Tämä oli siis Cosmic Agency-kanavalla. Ja sitten se oli tämmöistä tietoa, että se galaktinen federaatio on syy kaikkeen meidän kärsimykseen. Ja alfa-drakot, että on negatiivisia reptiilejä, mutta nämä alfa-drakot, että ne on hyviksiä. Ne on just pahista pahimpia. Ja paljon muutakin, mikä rupesi tökkiä oikein huolella. Että mua ei enää niinku huvittanut katsoa niitä. Ja siihen pitää luottaa siihen tunteeseen, mutta on aina tämä sama kao. Plus sitten, minkä Keijokin toi hyvin esille, että sitten tulee myös jossain vaiheessa tämä syyllistäminen. Se tuli Cosmic Agencyllä kanavalla hyvin selväksi, että siinä syyllistettiin, alettiin syyllistää meitä ihmisiä. Että me ollaan syypäänä tähän meidän kärsimykseen. Ja kaikissa uskonnoissa melkein on, hän oli itse ilmeisesti helluntailainen juuriltaan, siellä on tämä sama juttu, että jossain vaiheessa ruvetaan syyllistämään. Jos se on oikea kanava, mistä se tieto tulee, niin se on aina voimaannuttavaa. Ei syyllistävää. Eli kun sä kuuntelet sen sanoman, niin saat itselle sitä voimaa ja tsemppiä.
eikä sillä tavalla, että sä vaivut murheeseen ja epätoivoon. Mutta joo, tämmöisiä ajatuksia. Sinänsä en halua maalittaa ketään, mutta nämä on omia havaintoja näistä, miten mulla on käynyt. Ja mä haluan tavallaan antaa mietittävää tästä. Mä voin hyvin olla väärässä, mutta mä voin hyvin olla oikeassakin tässä asiassa. Mä kerron vaan, mikä mulle resonoi. Ja sä otat siitä sen, mikä sulle resonoi, ja jätät lopun huomiotta sitten. Sitten on tullut viime videosta paljon taas tämmöistä uskonnollista paatosta. Raamattu pitää ottaa kirjaimellisesti ja niin päin pois. Mikä Raamatun versio pitää ottaa kirjaimellisesti? Tämä nykyraamattu? Vai esimerkiksi Siinain raamattu? Niissä on suunnilleen 1500 eriäväisyyttä. Ja sitten otetaan tämmöinen arkinen käännösvirheen mahdollisuus. Jos mietitään vaikka 10 käskyä. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. No senhän pitäisi olla englanninkielisessä raamatussa sitten respect your mother and father. Tai respect your parents, jos tarkoitetaan omia vanhempia. Ei. Siellä on respect your elders. Ja sillä tarkoitetaan joko itseä vanhempia tai sitten tämmöisiä kylän vanhimpia. Näillä eldereillä tarkoitetaan monesti tämmöisiä heimon vanhimpia tai kylän vanhimpia. Ei tarkoiteta isää ja äitiä. Ihan tämmöinen arkinen esimerkki, että voi olla virhetulkintoja käännöksissä. Ei näitä voi ottaa kirjaimellisesti. Tai mietipä sitten jotain tämmöistä, että Mooses palasi vuorilta, niin hänellä oli koko kasvot peittävä maski, jota hän käytti koko loppuikänsä. Ja hän oli myös melkein päätä pidempi kuin vuorille mennessään. Eikö tämä herätä semmoisia ajatuksia, että ehkä se ei ollut Mooses, joka tuli takaisin siltä vuorilta. Se oli joku toinen. Raamatussa on paljon oikeaa tietoa, oikeaa asiaa, mutta ei sitä voi ottaa kirjaimellisesti. Se on kuitenkin täynnä ihmisten kirjoituksia, ihmisten tulkintoja. Ja niitä kirjoituksia on vähän muokattu moneen kertaan ja sopivasti poistettu, niin että asiat irtoaa asiayhteydestä. Että ei tarvitse tulla mua lyömään raamatulla päähän. No joo. Sitten, mitä seuraavaksi? Tämä nyt on tällä kertaa tämmöistä sekametelisoppaa. Mutta vähän on hyvä siinä, että mä osaan kokata maittavan sopan niukoista aineksista. Eikö vaan? Alex Collier. Mä joskus kerroinkin tästä, mitä hän oli saanut tietoa andromedalaisilta, että heillä on tavallaan tämmöinen systeemi. He ovat saaneet mentorointia kuudennen tiheyden oppailta. Eli aina yksi seuraava korkeampi tiheys mentoroi sitä edeltävää alempaa tiheyttä. Eli jos ne andromedalaiset on viidennen tiheyden tietoisuuden entiteettejä, niin kuudennen tiheyden entiteetit mentoroi heitä. Ja viidennen tiheyden entiteetit mentoroi neljännen tiheyden, ja neljännen tiheyden entiteetit mentoroi kolmannen tiheyden. Eli esimerkiksi meitä. Ja he yhdessä olivat laatineet tämmöisen
he olivat jäljittäneet tiettyjä näitä tämmöisiä Orionin porukkaa, reptiilejä, harmaita, jotka täällä on aiheuttanut hässäkkää meidän aurinkokunnassa, erityisesti maaplaneetalla. Ja kun niillä on tapana, aina kun tulee tiukat paikat, niin ne hyppää johonkin toiseen aikaan, toiseen paikkaan. He jäljitti nämä paikat, mihin nämä hyppelee. Nämä kuudennen tiheyden porukka. Ja sitten he järjesti tämmöisen ansan, että siellä on porukkaa vastassa, kun seuraavan kerran hypätään. Ja sitten he aiheutti tämmöisen tilanteen tai tilanteita, jossa nämä reptiilit ja harmaat luikkivat sinne paikkaan. Siellä oltiin vastassa. Ja heidät on kaikki saatu kiinni. Olikohan niitä nyt 19 tämmöistä avainhenkilöä. Ja heidän mukaansa laitettiin tämmöinen lahja, eli käytännössä virus, jonka kun heidät päästettiin vapaaksi, he veivät mukanaan sinne kotiplaneetoilleen. Ja tämä virus tuhoaa tämän koneälyn, AI, Artificial Intelligence, joka näillä orionilaisilla on ollut käytössä. Eli tämä on vähän niin kuin muurahaismyrkky. Se ei tapa sitä muurahaista, mutta kun se kuljettaa sen sinne yhdyskuntaan mukanaan, niin se tappaa sen koko yhdyskunnan. Mutta tässä tapauksessa ei tapeta reptiilejä eikä harmaita, vaan he kuljettavat mukanaan tämmöisen viruksen, joka tuhoaa sen niiden käytössä olevan tekoälyn, jota on käytetty negatiivisiin tarkoituksiin, joka on kääntynyt kaikkea sielullista oikeaa elämää vastaan, toimii meitä vastaan. Ja hänen mukaansa tämä on nyt niin kuin done deal, eli peli on pelattu, Jaska Jokunen. Eli nyt kaikki, mitä me nähdään tästä eteenpäin, on vaan seurausta tästä tapahtumasta. Mutta nyt se peli on heiltä pelattu. Ja myös nyt on niin, että nyt vasta monet tämmöiset hyvin edistyneet sivilisaatiot, rodut, on ymmärtänyt, että hei, heidän sielunperhettä on täällä maapallolla jumissa, nimusia myöten savessa, just tämän negatiivisen Orionin porukan takia. Ja siellä on nyt, meillä on täys tuki kaikilta näiltä edistyneiltä positiivisilta roduilta. Sitten tämä, mä monesti aikaisemminkin vuosia jo kertonut näistä, miten Natsi-Saksa sai Aldebaranlaisilta teknologiaa. Eli, ja nehän on, siellä on tämmöisiä hyvin kauniita blondeja, vaaleatukkainen, hyvin kaunis rotu ja hyvin negatiivinen. Kaikki luulee aina, että nämä tämmöiset vaaleat, kauniit, blondit rodut on jotain plejadilaisia, ei ole. On myös negatiivisia. Aldebaran on yksi tämmöinen, muistaakseni Härän tähdistössä. He yhdessä reptiilien kanssa autteli Natsi-Saksaa. Ja näin Aldebaranlaisilla on ollut käytössä tämmöinen tekniikka, että kun henkilö, kun tämä keho alkaa olla finaalissa, ja siitä tämä normaali orgaaninen systeemi on se, että me kuollaan, sielu irtoaa kehosta, sitten ollaan meidän luoja-yhteydessä, ja sitten taas inkarnoidutaan uudestaan fyysiseen kehoon. Ja taas otetaan uudet opit,
taas niin sanotusti kuollaan, eli siirrytään toisille tasoille luoja-yhteyteen, niin he keksi tämmöisen, ettei tarvi niin sanotusti kuolla, vaan kloonataan tämä keho, nuori keho, ja siinä vaiheessa kun ollaan kuolemassa, niin se tavallaan se sielu kaapataan ja siirretään siihen uuteen nuoreen kehoon. Niin ei tarvitse ollenkaan käydä toisilla tasoilla. Mutta kun tämä luoja-yhteys puuttuu, niin heistä on tullut täysin, heiltä puuttuu täysin empatia. Ja välittäminen. On täysin itsekkäitä, egon vallassa olevia. He ajattelee pelkästään itseään. Ja he on tämän tekniikan myös aikanaan tuoneet tänne kabaalin käyttöön. Ja tämmöisenkin tietoon on törmännyt, että kuningatar Elisabeth oli jo niin kuin tämä nyt, joka julistettiin kuolleeksi, niin hän oli sama sielu jo kolmannen kerran ihmiskehossa. Ainakin kolmannen kerran. Sama sielu. En tiedä sitten, oliko tässä kyse kloonaamisesta vai vaan siitä, että se sama sielu sitten tuodaan uudestaan ja uudestaan tämmöisellä haltuunottomenetelmällä. Se voi olla niinkin. Ja sitten toinen, mikä nyt on yleistynyt, keino pysyä ikuisesti nuorena, on tämä adrenokromin käyttö. Kehotan, että jos et tiedä mitä se on, niin älä edes ota selvää, miten sitä valmistetaan. Se on aika oksettava juttu. Kaikki nämä tulevat nyt päätökseen. Mutta meidän kuuluu välillä poistua tästä kehosta, viettää aikaa luoja-yhteydessä, miettiä, mitkä ne opit oli, mitä meidän piti täältä saada, ja sitten suunnitellaan seuraava elämä, valitaan vanhemmat ja tullaan uudestaan. Uuteen seikkailuun. Meidän kuuluu välillä aina käydä siellä luoja-yhteydessä, eikä vaan hypätä kehosta toiseen, käymättä lähtöruudun kautta. Niin se peli ei ole tarkoitus mennä. Mutta joo, tämmöistä tekniikkaa oli aldebaranlaisilla. Ilmeisesti koskee myös alsionilaisia, plejadilaisia. Siinä on tämmöinen breakaway-rotu. Kauniita ihmisiä, mutta heillä ei ole kovin kauniit aikeet. Näin olen ymmärtänyt. Kaikki plejadilaiset eivät ole positiivisia rotuja. Siellä on paljon eri rotuja eri planeetoilla. Eri tähdistöissä. Olisiko vielä jotain, mitä haluaisin jakaa? Nyt on pää tyhjä. Ehkä tässä tuli. Niin, sen haluan vielä kertoa, että Louis Jones, tämä brittiläinen, hän on Twitch-alustalla tämmöisiä hyvin pitkiä juttuja, missä hän välillä sitten kanavoi tai sitten menee ikään kuin kaukokatsoen, jakaa tietoisuudessa niin, että osa on siinä kehossa ja osa tietoisuudesta lähtee matkalle johonkin muualle. Ja hänet vietiin Venäjälle katsomaan tämmöistä maanalaista tukikohtaa, eli Dumbia, Deep Underground Military Base, niitä hän on ympäri maailmaa. Ja siellä oli sitten
tämmöinen armeija, jota me emme tiedä, siis venäläisiä sotilaita, mutta se oli tämmöinen kabaalin armeija, ja sitten se oli reptiilejä. Ja se oli lapsia vankeina. Ja hän myöskin näki, että oikea Putin on telkien takana, mutta senhän nyt näkee lapsikin, jos katsoo Putinia nykyään ja Putinia ennen. Oikea Putin näyttää enemmän tältä brittinäyttelijä Daniel Craigilta, joka on ollut Bondina viime ajat, kuin siltä pullamössöltä, miltä se nykyään näyttää. Se pullamössö ei selvästikään ole Biden, vaan joku näyttelijä. Ei edes mikään klooni, vaan näyttelijä. Mutta joo, hän näki, että tämä Putin on telkien takana. Putin teki yhteistyötä Trumpin kanssa, mutta nyt tämä uusi hallinto on kääntänyt Trumpille selkänsä. Ja siellä on hyvin synkät jutut meneillään. Mene ja tiedä. Hän näki myöskin, että telekommunikaatiovälineiden kautta käytetään tämmöistä mielenhallintaa. Ja näitä paikkoja, missä sitä harrastetaan, näytettiin hänelle Islanti, Norja ja Sveitsi. Ja mä tiedän Suomessa erään, joka tekee tämmöisiä putsi kautta sabotaasikeikkoja, ja hän vahvisti ainakin tämän Norjan ja Sveitsin, mutta myöskin kertoo, että on käynyt Argentiinassa ja Kanadassa. Oliko Kanada vasta tulossa? Islannista hän ei puhunut. Mutta vahvisti, että juu, kyllä näin on. Ja sitten hän myöskin laittoi linkin tämmöiseen, kun oli uutiskuvaa. Muistaakseni, oliko Saksassa. Oli tämmöisiä kuvaa, on tämmöisiä mustia pusseja, missä on tummennetut ikkunat. Ja siellä oli sitten sotilaitakin ja muita kadulla jonkun pankin edessä. Ja hän sanoi, että hän on ollut Vatikaanissa tämmöisellä putsauskeikalla, ja siellä oli just tämmöisiä samanlaisia mustia busseja. Eli nämä pidätetyt kuljetetaan niillä pois. Kaikkea jännää maailmassa tapahtuu, eiks vaan? Jännityksellä odotan, mitä lokakuussa tapahtuu. Tai koko loppuvuosi menee aika jännityksessä. Mutta hyvillä mielin, koska mä tiedän jo sen lopputuloksen. Niin kuin sanottu, niin vuoden päästä itketään onnesta. Maailma on niin hieno. Mennyt niin hienoon suuntaan. Mutta jaksetaan jaksaa. Moikka!